Avainlippu on merkki suomalaisesta työstä. Merkki kertoo, että tuote on valmistettu Suomessa tai palvelu on suomalaisomisteisen yrityksen tuottamaa. Suomalaisen työn arvostus on kasvanut viime vuosina ja korona-aikana se on noussut entisestään. Kun ostamme suomalaisia tuotteita tai palveluita, sillä on vaikutusta työpaikkoihin. Suuri osa Veikkauksen peleistä ja palveluista on suunniteltu ja valmistettu Suomessa ja niille onkin myönnetty avainlippu. Ja Lottohan on ollut suomalaisten suosikkipeli jo 50 vuotta ja on ajan saatossa toiminut miljoonien suomalaisten haaveiden ja unelmien lähteenä.